Latin Tekashi, Berlin 44 Gringo, Abi, Harbi, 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 Sweet, Fruity, Rainbow, Sweet, Juicy, Cherry. No niin, mutta kun mä saan vaan millainen hissivideo, se on valla. No to my crib, tässä on mun toinen asunto. Joo, no niin mä soitan sit. Tää hissi tulee tulevaisuudessa, niin kuin mun biisitkin. Yo, what's up? Mitä täällä Venäjä Excellence Movement-kanava? Joo, tässä Slimmi taas uudella videolla yhtäkkiä. Sä en edes tiennyt, että tää tulee, missä tuli. No, what's up? Okei, aiheesta toiseen. Tän videon aiheena on tällä kertaa artistien keikkapalkkiot ja millä artistit tienaa rahaa. Ja mä kerron näin, koska tiedät, tosi paljon haluaa tietää nämä jutut ja mulla on sisäpiiritietoa, niin mä paljastan teille nämä kaikki. Tiedät, moni ei halua tietää näitä juttuja, artisti ei halua, että näitä paljastetaan, mutta tiedät, mitä mua ei kiinnosta. Vaikka tuu kertoa sen teille vaan, teillä ehkä tässä mukaan kanava seuraaja. Ensimmäinen, millä artistit tienaa, on jos niillä on tiedätkö, omia vaatteita, vaatetuksia voi tienaa paljon, mä ekstensi lupparit, ne myy aika hyvin, niissä mä saan jonkun verran massia. Ja sit Spotify-streamit, YouTube-streamit on yksi, Spotify-streamit on ylivoimaisesti yksi isoimmista rahantulolähteistä, mitä artistit räppärit täällä Suomessa. Okay. Sanotaan, että joku artisti, joka ei ole levyyhtiössä ja se tekee biisi, joka myy kultaa, eli 2 miljoonaa striimiä Spotifysta, niin se tekee 8 000 euroa. Rahana ja se on kaikki sulle. Sillä tienaa ihan hyvin, yhdelläkin biisi voi tienaa tosi hyvin. Ja jos sä oot levyyhtiössä, niin ne ottaa vaan puolet välistä, eli sitten tienaat kultaa myynnällä Spotify-biisillä 4 000 euroa. Sanotaan näin, että siinä kebab-biisiin niin mä sain yli 10 000, niin se oli vähän yli kultaa Spotify-striimeistä, niin vähän yli 10 000. Parhaimmillaan sä voit saada 520 000, jos on nyt platinaa, sä voit saada enemmänkin 30 000 striiminä, ihan hullu summi. Ja sit mut eniten ylivoimaisesti niin artistit tienaa on keikoilla. Ja mä en kerro kenenkään artistin yksityisiä keikkasummia, vaikka mulla on ne tiedossa. Mä kerron teille yleisesti. Sanotaan, että artistit yleisesti, räppärit Suomessa, kun ne tekee klubi- ja baarikeikkoja, niin ne tienaa 1 000 to 3 000. Se on semmoinen tavallinen summa. Ja teidän pitää muistaa, että siitä summasta menee pois tietenkin DJille summa pois ja sit verotus, kuljetukset ja kaikki tämmöiset. Niille jää ehkä, ja verotus, ja et sanotaan, että ehkä puolet siitä jää sit loppujen lopuksi niinku niille. Ja toinen juttu on se, että festarikeikat, se tulee olemaan moninkertaisesti enemmän, artistit tienaa festarikeikalla aika paljon. Se, mitä isompi festari, sitä enemmän rahaa, mutta joku semmoinen keskivertofestari, se voi olla 10 000 tavallinen artisti, joka yleensä vetää jollain 1 000 to 3 000 keikkoa. Ja sitten vielä, jos on iso artisti ja iso festari, niin sitten se voi tienaa 100 000. Esimerkkinä on Cheek, joka oli tuolla esiintymässä Blockfestilla ja Weekendillä, niin puhutaan 100 000, että 100 000 oli sen keikkapalkki. Ja se on artistien ylivoimaisin niin kuin tulo. Nämä on näitä juttuja. Mä paljastin tän teille. Jos haluatte, että mä paljastan jotain muuta teille, niin pistäkää kommenttia alas. Ja joo, pistäkää likea tähän näin. Jos tulee tarpeeksi likea, niin tulee ehkä tarpeeksi useamminkin videoita tänne YouTubeen. Mut joo, ei mun mitään. Ennen kuin te lehti pois. Tämä maksaa 7 euroa. Okei, mut joo. Asiasta toiseen, että artistina tienaa ihan hyvin, jos sä oot keskivertoartisti, muistakaa. Tuommoiset perus SoundCloud-räppärit ei ne tienaa niin paljon, tiedä. Ellei sulla oikeesti kulttifani ja sit sulla sun keikolle tulee tietysti Versace se Henrik. Silläkin on tietysti kulttifani ja sekin tienaa keikolle ihan hyvin, koska silloin kulttifani tulee sen keikolle, tiedä. Että se ei tarvii biisistriimiä, että se voi elättää itseänsä myös pelkillä keikoillakin. Että on tämmösiäkin tapauksia. Mut joo, ei mulla muuta. Slimmi kuittaa tiedä, että mä... Peace out.